Alas miehet! Joululennon tarkistuslista. Oikea vakain. Toimi! Vasen vakain. Toimi! Ilmanpaine. Ei paha, ei laisinkaan. Lähdetään! Ensimmäisen Niko-elokuvan jälkeen niin kaikki tykkäs sen tekemisestä ja kaikki tykkäs lopputuloksesta. Ja jo ennen kuin tiedettiin, että se sai niin huikean menestyksen kuin se sai, niin kovasti puhuttiin siitä, että voisi olla kiva tehdä jatko-osa. Että tämä on nyt niin kuin yhdenlainen maailma ja universumi on luotu, jossa on niin kuin sellaiset kivat hahmot, joista me itse tykättiin. Ja itse asiassa mäkin kun vietin 5 vuotta niiden kanssa, niin se oli vähän niin kuin omat lapset. Nikon uusi seikkailu. Jos asuisit minun ja äidin kanssa, ei tarvitsisi aina lentää ees taas. Pitää paikkaansa, mutta... Tämä on Lenni. Meillä on täällä vielä toinenkin vieras. Tules tervehtimään, Jonni. Vau, oot sä mun uusi soveli. Siinä kyllä ensin piti vähän haukata happea ennen kuin, niin kuin alkoi tuntua siltä, että jos sittenkin tehtäisiin. Ja sitten kyllä jokunen kuukausi meni siinä, että piti miettiä kokonaan uusi tarina, että vaikka puhutaan, että tämä on jatko-osa, niin tämähän ei ole jatko-osa. Mikään ei jatku, vaan siinä on samat hahmot. Ja mä kutsun tätä enemmänkin niin kuin toinen Niko-elokuva, eli uusi tarina samoilla hahmoilla. Ja ennen kuin löytyi sellainen tarina, johon itse usko niin paljon, että haluaa taas nähdä sen vuosien vaivan ja myös niin kuin usko siihen, että puhutaan niin kuin ikään kuin samassa äänensävyssä ja samalla tavalla kuin Niko ykkösessä, niin se vaatii aikansa. Niin tässä on mielenkiintoinen lähtökohta, että ensimmäinen oli tämmöinen aina kuin jouluseikkailutyylinen isän metsästä ja omien vaikeuksien voittamista, niin tässä sitten ollaankin tämmöisessä vähän niin kuin tämmöisessä perhenäkökulmassa, että on tämmöinen aika jännä lähestymistapa. No se itse asiassa syntyi vähän niin kuin juuri tästä tarinan hakemisesta, että ensimmäisessä elokuvassa Niko halusi löytää biologisen isänsä, löysi se ja ikään kuin sitten oivalsi, että perhe joka, tai ystävät, jotka ovat olleet hänen ympärillään, on itse asiassa olleet yhtä tärkeitä kuin biologinen isä. Ja sitten mä mietin siitä, että mikä voisi olla pojan elämässä, jos Niko olisi ihmispoika, niin mitä hänen elämässä tapahtuisi, mikä olisi seuraava suuri mullistus tai askel, josta voisi löytyä iso tarina, niin sitten tuli mieleen ihan luonnollinen asia, eli se, että Nikon äiti löytää uuden miehen ja kas uudella miehellä on kas poika ja sitten yhtäkkiä niin kun eteisessä on kahdet uudet kengät ja sehän on valtava mullistus kenen tahansa elämässä. Ja varsinkin lapselle, jolle sanotaan, että no niin, nyt tässä on sulle uusi pikkuveli, terve, niin sehän heilauttaa ihan valtavasti. Ja sitten niin kuin tavallaan siitä lähti sitten se, mikä puetaan seikkailun muotoon, se, että kuinka veljet tutustuvat toisiinsa. Minustahan on söpö. Ei minustakin. Hän muistuttaa ihan minua. Sinä taisit löytää uuden parhaan kaverin. Niko, miten voit edes sanoa tuollaista? Että kaiken yhdessä koetun jälkeen joku vasa voisi tulla. Katsokaa, miten hurmaavaa! Niin, miten se tarinan kerronta, sanotaanko ohjaajan näkökulmasta, sitten on tämmöisen animaatiovälineen kautta? Kuinka se eroaa sitten, kun lähdetään tämmöinen live-elokuva tekemään? No kyllä se varmaan siinä mielessä eroaa, että meillä on ikään kuin enemmän vapauksia voidaan ottaa. Meillä hahmot on pitemmälle tyyliteltyjä, että porojen välistä dialogia ei live-elokuvassa tarvitse niin kuin kuvasuunnitella, eikä olla sellaisissa ongelmissa esimerkiksi niin kuin nelijalkaisten elämien kuvarajausten kanssa, mitä meillä on jatkuvasti, eikä hahmoilla ei ole niin isoja kokoeroja kuin meillä. Mutta kyllä se ohjaaminen sinällään, niin se on aika samanlaista kuin live-elokuvassakin, että me tässäkin elokuvassa työskenneltiin ikään kuin kohtaus kerrallaan, että meillä on yksi tällainen layout animation artist, joka tekee tämän karkean luonnoksen siitä animaatiosta, ja kun me otetaan yksi kohtaus sieltä elokuvasta ja istutaan alastan artistin kanssa, käytän tätä huonoa suomea nyt tässä taiteilijan kanssa, joka tekee tämän meidän luonnosanimaation, niin me käydään se kohtaus läpi ja sitten mä oon sieltä toivottavasti pointannut etukäteen sen ikään kuin päähetken ja ehkä piirtänyt jonkun tosi karkean luonnoksenkin, että tältä sen pitäisi suunnilleen näyttää kankaalla ja sitten mietitään, että miten siihen päädyttäisiin ja missä kukakin on missäkin vaiheessa, missä kamera on, mistä valo tulee, miten kauan missäkin menee, pitäisikö siirtyä kohtauksen sisällä ja tällaista, että et siinä mielessä se on aika lähelle kuitenkin niin kuin live-elokuvankin tekemistä, että meillä on vaan se, kaikki tapahtuu siellä tietokoneen sisässä. Mutta kyllä mäkin olen itse asiassa
käynyt katsoa kuvauspaikkoja esimerkiksi kotilaaksossa. Että mulla on kans niin kun mä pääsen sinne samaan softaan, mitä animaattorit käyttää, mä voin mennä sinne, laittaa sinne kameran ja viedä sen eri paikkoihin ja miettiä, että saisiko täältä tai täältä paremman kuvan tai että tämä voisi käydä just johonkin kohtaan. Tai, ja mä voin tuoda kyllä ne hahmotkin sinne, että sehän meillä on kivaa, että meillä hahmot väsymättömästi seisoo kuvissa, jos ne laittaa johonkin, niin ne jöpöttää siellä vaikka puoli vuotta ja voi ottaa minkä tahansa rajauksen. Ja se, mikä on myös ihan älyttömän kivaa ohjaajan kannalta, jos me tehdään joku karkea animaatio hahmoille johonkin lokaatioon, niin sen jälkeen, kun se animaatioskene on valmis, sinne voi tuoda miljoona kameraa eri vinkkeleistä ja katsoa, miltä se näyttäisi täältä ja täältä ja täältä ja täältä. Että sehän on tavallaan niin kuin kiva, mutta siinä on hyvä tietenkin niin kuin pitää joku tolkku. Mikä naurattaa? Sori vaan! Ne on nää sulat kutian herkästi! Anna mun kaikki kestää. No, tässä oli vielä tämmönen kolmas elementti, eli puhutaan 3D-elokuvan tekemisestä. Niin minkälaisia haasteita tämä ilmaisumuoto toi? No se on kyllä tietysti toi stereoskooppisuus tai 3D, niin se onkin kiinnostava. Että mä oon nyt 100 vuotta tehty tätä yhdelle silmälle ja nyt tuli se toinen, että että siinä on kyllä, niin kuin, että siinä on, että se kerronnan tyyli, se muuttuu vähän. Ja se, että miten nopeasti ihmiset lukee jonkun kuvan, miten etäisyydet välittyy, miten nopea leikkaaminen toimii, miten yliolan kuvat ja muut tällaiset niin kuin monoelokuvan konventiot toimii, niin siinä on pikkasen ero. Täytyy ottaa huomioon sekin, että aika monet näkee tämän elokuvan edelleen 2D:nä ja sitten myydään 2D-DVD:tä ja näin, että se ei voi olla pettymys se 2D-kään. Että siinä mielessä me ollaan vielä vähän tällaisessa niin kuin murrosvaiheessa ehkä. Vasin! Ei, Vasin! No, miten tässä elokuvassa, kun nämä vanhemmat ja lapset miettivät, että tullako elokuvaa katsomaan, niin mikä olisi tämmöinen iskulause, että miksi tämä elokuva kannattaisi valita? Tämä ei ole vain jatko-osa, vaan tämä on hyvän elokuvan kuulema. Mä siteeraan katsojia, vieläkin parempi toinen Niko-elokuva. Mutta miksi kannattaa tulla katsomaan, niin kyllä mä näen, että tämä on niinku nimenomaan perhe-elokuva sanan varsinaisessa merkityksessä. Et siellä on sekä mun mielestä kivaa tavaraa lapsille, mutta siellä on myös aikuistaso. Ja sitten siellä on sen lisäksi vielä perhetaso. Voi olla, että tämä herättää jotain keskustelua, mutta voi olla, että edes kotona tarvii keskustella. Tämä toivon mukaan antaa sellaisen niin kuin positiivisen tunne-elämyksen katsojalle. Ja jos se antaa, niin silloin se onnistuu. Näköpimeni! En näe mitään! Alkaa kirkastua! Ne näkyy! Lienee parasta, että edellä kulkee se, joka tietää, minne mennä. Väistäkää, hyvä herra. Meillä on kiire. Niko 2, lentäjäveljeksi. Nyt 3D:nä.